background täällä. Eläin sit lavalla on se leijona niinku. Hello! Mä viime videolla sanoin, että mä rupean tekemään taas videoita teille, mutta tässä sitä taas ollaan. Tässä on kesä vierähtänyt aika nopeasti, on ollut todella siistejä juttuja ja tulee ihan itku, kun ajattelee kaikkea, että mitä on tapahtunut. Mä oon saanut ihania ihmisiä mun elämään ja mä oon aloittanut kisadietin pari viikkoa sitten. Ihan uskomatonta oikeesti. Tää tapahtui aika silleen yllättäen. Mun piti kisata siis vastaan niin 2024. Mutta sit mä laitoin mun valmentajalle viestiä, että mä en enää pysty odottamaan, että me mennään nyt ensi kevääseen. Ja sit se vaan oli, että no, sit me mennään ensi kevääseen. Mulla on teille kyllä niin paljon asiaa, että ajattelin kuvata tän ja huomisen päivän, niin saadaan vähän niin kuin vaihdettua kuulumisia ja... Tää aina kun on niin kun joku epätasainen luku tai määrä takana, niin ihan super vaikee siis laskea ja prepata monelle päivälle, koska se olisi tosi helppo, jos olisi vaikka 100 grammaa, mutta sitten kun se ei ole tasan 100, niin sit se on todella vaikea tehtävä. Mutta nyt mä ehkä selviydyin tästä. Kaiken lisäksi, mitä tässä nyt on tapahtunut, mä oon ruvennut siis unohtamaan mun mielialalääkkeen, mikä ehkä kertoo siitä, että olisi sopiva aika lopettaa. Mulla on tuolla nyt täysnäinen paketti, jonka mä kyllä syön loppuun, mutta mä oon nyt 3 vuotta suunnilleen syönyt ja enemmänkin, 3,5. Ja mulla on viimeiset 1,5 vuotta ollut semmonen olo, että mä voisin lopettaa. Ehkä joskus nyt, kun on kisadietti ja paljon muutoksia, niin en ehkä uskalla lopettaa seinään, enkä myöskään ilman lääkärin ohjeistusta tai lupaa. Nyt mä unohdin tuon tuulettimen ja tää on niinku aivan vedessä. Oi voi, laitan se päälle. Laitan täältä yhden kamppiksen. Se on I Can I Will alekoodin. Koodi on AADA20 ja se toimii pari viikkoa, joten se kannattaa hyödyntää nyt. Tää on aina tätä, kun yrität etsiä näitä linkkejä näihin tuotteisiin. Sitten vaan kopioidaan ja... No niin, nyt te on laitettu noi storit. Siinä vierähti 1,5 tuntia. Pitäis tehdä ne etukäteen valmiiksi ja yleensä mä siis todellakin teen ne. Mutta nyt en ollut siis kerennyt ja oli pakko tehdä ne niinku reaaliajassa, mutta siellä ne nyt on. Ja nyt mä jaottelen tämän kanan. Tää ehkä vähän kuivu. Tää näyttää vähän kuivalta, mutta ei se mitään. Kyllä se menee. Tää siis palohälytin ruvennut soimaan joka kerta, kun mä teen ruokaa. Ja sit mä hyppään tonne ylös. Laitan tän äkkiä pois päältä. Ja sit kun mä teen ruoan, niin mä laitan sen sinne takaisin. Ja odotan, että se sieltä taas alkaa soimaan. Joo, kisadietillä ollaan, mutta ruuat ei kyllä siltä näytä. Aivan jäätävä määrä. Äiti! Se on paha, kun on äiti ikävä eikä vastaa. Mulla on täällä kunnon raivosiivous menossa. Täällä oli viikonloppuna pörröinen koira, joten mun sohva on aivan täynnä karvaa. Ja nyt on mun aika imuroida se. Mun pitäisi itseasiassa pestä tää. Voisin tehdä sen nyt. Joo, mä teen sen nyt. Tää on paha, kun silloin kun mä muutin tähän, niin kukas muukaan kuin rakas äitini kokos tän sohvan. Mä en nyt osaa sanoa, että miten mä nää sit osaan laittaa takas, kun mä nyt otan. Okei, 40 nää saa pestä. Se on hyvä tietää. Ja nyt pitää vaan miettiä, että pitäis mun pestä nää tyynytkin. No ehkä mä pesen ne samalla, joo. Täällä on siis tämmösiä niinku ihme tahroja. Mä oon varmaan itse ruskettavan kanssa tässä ollut ja nyt siinä on tommonen rinkula. Oi voi, mut siis ihan oikeesti en mä sanonut, mutta... Just siinä päivänä kun mä päätän kuvata vlogia, niin... Sattuu tämmönen ihmissuhdekuvio. Nyt on kyllä voimat vähän vähissä. Sofian piti tulla
Mun luo tänään, eikö siis huomenna yöksi, mutta laitoin viesti. Voisitko tulla jo tänään? Niin toivotaan, että se nytten pääsee tänne tänään yöksi. Oi voi. Ne ihmissuhteet on hankalia ja ei auta. Näitä tulee, näitä menee. Mulla jäi täällä ihan imurointi ja siivoilu kesken. Pitäis syyä. Ja yritän keskittyä täällä kouluun samalla. Ei tästä kyllä oikein mitään tule. Vähän itketään, mutta... Lempibiisit soimaa ja ulos käppäilee ja tuulettelee vähän aivoja. Hauska, että otan kameran käteen ja ajattelen pitkästä aikaa kuvaa tai sitten tulee tämmönen päivä. Mä tulin nyt tuulettelemaan vähän aivoja ja keräämään tai kasaamaan ajatuksia lempimestaan eli tänne Eiran rantaan. Tää on kyllä semmonen mesta, missä saa hengitettyä ja täällä on tosi hyvä olla. Turvapaikka. Kattokaa nyt. Niin, on se sitten ihmissuhde tai mikä vaan ihmissuhde, niin se, että et on niinku oikeista syistä. Menee jo sanat sekasin jo. Kävin vielä hakemaan tämmösen. Okei, mä oon yrittänyt päästä eroon, mutta nyt oli semmonen fiilis, että olen tämän ansainnut. Nyt mä menen iltapuurolle. Tempistä saatana. No kiitos. Mä menen syömään ja... Hyvää huomenta. Täällä on vähän mielenkiintoinen yö takana. Ei auta. Nyt kuntokuvat ja viikkoraportti valmentajalle. Jännää, koska mä siis heräsin yöllä. Vähän valvoin. Mutta silti on alempi paino mitä... Eilen. Tältä näyttää, kun yrittää pimeässä ottaa kuvia. Katsotaan, mitä tästä tulee. Sitten vitskut nassuu ja aamujuu. Rehellisesti vähän jännittää tää jumppa tuon huonon yön takia ja sitten mulla on kaiken lisäksi vielä menkat, mutta ihanaa kun mä sain nyt tämmösen rehellisen vlogin ja tuli ehkä vähän huonompi fiilis eilen, niin saan teille ainakin hyvää sisältöä. Mitä sä treenat? Mä treenän siis selkeä ja olkapäitä. Ai sä oot ready? Joo, tätä mun asiakas peru, niin mä käytin hyödyn. Heräsitkö juuri? No. Hyvin kerkeä, hyvin kerkeä. Tää on nyt dietillä. Back. Nyt menee lasit päähän, koska kävin siis ihan supernopea kotona. Sitten mä tulin tänne ihotauti lääkärille tai sairaanhoitajalle. Oli hyvä kyllä. Mun iho on vaan taas ihan auki nyt, kun on puhdistus tehty ja kaikki, mutta nyt on hyvä fiilis. Okei, tää on pahin virhe, mitä voi ihotauti lääkärin tai tommosen ihonpuhdistuksen jälkeen tehdä. Rupeet meikkaamaan, mutta mulla ei ole tänään vaihtoehtoja. Meen käymään vielä nopeasti toimistolla ja nokkokärry mukaan ja kuvataan arvonta. Hei! Tää on vlogi.
Oh my god. Sä oot nyt julkisessa. Eks mä oon nyt julkis. Oh my god. Maria. Hei, mä oon nyt lopettelemassa tätä videoa. Sofia tuli mun luokse. Mun YouTube-seuraajat ei oo vielä nähnyt sua. Tässä on... Me voidaan tehdä yhdessä joku video. Mä en tiedä yhtään mitä tästä tuli, koska mä oon niin jotenkin... Tiedättekö mielialani tälleen näin? Nyt me pidetään tyttöjen ilta. Aina. Tyttöjen ilta. Aina on tyttöjen ilta. Ja mä lopetan tän videon nyt, koska me ei tehdä enää mitään. Voisiko ne kävelyllä? Joo. Joo, me mennään kävelylle. Nyt mä en voi sanoa, mä en voi enää luvata, että mä teen. Nyt tulee video. Niin, mä en voi sanoa noin, koska mä en voi luvata. Luvata, niin sä pidät. En mä pitänyt viimekskään. Ai. Sen takia mä en voikaan luvata. Mutta tota, ihana kun katsoitte tän videon ja... Toivottavasti nähdään vielä.